pitkälenkin kanssa ja siellä lyödään paukkuja päälle ja näin siellä punainen sammuu ja sitten liikkeelle sieltä Hulkkari irtoaa viivalta nyt todella hienosti jälleen kerran, eli sieltä lähtee piikkiin. Ja sitten numero 500 Lepa Espoon Herkkari Esi-PRC on siinä seuraavana. Sinha ajelee siellä kolmantena, Robi Sinha Espoo tuolla Volvolla ja näin tulee Volkkari. Vähän tuo asfaltti kuivahtaa tuossa, eli näyttää, että siellä rupeaa supereilla tassu nousemaan ilmaan takaa tassu tuolta, kun painetaan tuonne pääsuoran jälkeiseen kaasteeseen siellä. Ykköspaikalle pitämään tuon paikan, ei ole vielä kyllä riittävästi kaulaa, eli näin 32 Roni Grönvallan ohjaaja Teemo Toivonen VV 302 SL on tuon lisälenkin pois siitä ja sitten Repa taisi mennä myöskin Espoon kaveri Herkkä Reis PLC Pösöllä tuon lisälenkin ja nyt pitäisi kyllä siinä sitten Jukka Soukka. No Soukka kyllä kasvattaa tuota kaulaa, eli nyt siinä ei ole niinkään kyse siitä, kumpi on ensimmäisenä. Toista supereiden autoja lähtöä 4 ajetaan, sitten siirrytään tuonne lähtöön 5 supereiden toinen autoja lähtö 5 ja mukana 137 Jesse Simonen Viitasaari. Ajokki on Volvo, taitaa olla tuo hänen ajokkinsa, sitten kuitenkin lähtee todella hienosti, sai eilen muuten siipeen aika pahasti, siellä taas mennä vaihelaatikko, siellä taas mennä kartaan, niin siellä taas vähän revetä ripustuksia, mutta näyttää, että siinä yhdessä vaiheessa ja nyt siellä sitten 7 Loposen Sami härnää kovasti, eli Loponen eilinen nelonen supereissa on siinä kakkospaikalla menossa. No ei mitään, ykkönen kakkonen. On haluttu jättäytyäkin silleen, että on saatu enemmän ajaa, että ei ole päästy niin kuin
suoraan jatkoa, mutta se ei sitten ihan kuitenkaan joka päivästä elämää ole. No, ei mitään, näin siellä lähdetään sitten viimeiselle kierrokselle ja vasemminkaan siellä vetää kasvattaa tuota kauvaa mukavasti. Lukonen Sami on siinä kakkosena ja näin sieltä tullaan sitten. Akseli on ihan tuolla etunurkissa, etuviljelmien paikassa suurin piirtein, näin sanottaisiin, ja menee tässä vaiheessa tuon lisälenkin, ja siinä kakkosena, kolmantena pöydeltä, Nimissä reisikäpösy, BMW-pösy, moppapemarin ja voimakone siellä jauhaa ja voimaa ja semifinaaliin tästä ruotsalaisen Mikaa ja Lukosen Sami. Ja sitten viimeinen, eli lähtö 6 viimeisiä siellä eilen Jesse Pehkonen oli kakkonen Joroisten kaveri, eli tässähän nyt on eiliset finaalistit. Kärkipäästä samassa lähdössä ja kyllä mennään hienolla linjalla sinne pääsarjan jälkeiseen katseeseen. Se on Pehkonen, joka on siinä ja nyt lähtee numero 11 Turmeen Tero siitä lisälenkin hoitamaan tässä vaiheessa samaten kuin päässyt siinä sivaltamaan lisälenkintä kärkeen. Kyllä näissä, tietysti näissä supereissa ei myytävissä, niin tuota löylyä löytyy ja näin siellä Janna kuitenkin hakee sieltä sitten tuota Janne tulee kyllä tuollaisen asiakirjalle Janna kavoin tuonne kakkossa ratatuomarin pisteen kohdalle kyllä sitten jää. Eli jostain syystä se ei nyt ihan tuotama, se ei enikään toiminut eikä sillä lailla niin kuin Janna olisi halunnut, kun siellä viimeinen kierros alkaa ja siellä kun on Kiiskinen kasvattaa tuota kaulaa numero 3, Jesse Pehkonen siinä kakkospaikalla ja nyt taas on sitten tuo etäisyys säilytettävä, koska siellä kerran yötä ja siinä on tosiaan tuo ja siinä takapuoliin kiinni hakea sitä hyvää ohituspaikkaa. Ja kuullakin pääsee sieltäkin valtamaan, niin ei vielä sitten sijaltopaikalle, mutta näyttää vähän närhintä perusta. Näin siellä nytkin on Kiiskinen sisälenkki tie tästä lähdön nimiinsä ja numero 3 ja Pehkonen siinä kakkosena, eli tosiaan kaksi suoraan semin finaaliin. Vetää retten autoerälähtöjä on sitten seuraavaksi 5 kappaletta ja sieltä ykkönen kakkonen myöskin suoraan semifinaalitaisteluihin, eli ykkönen kakkonen suoraan semifinaaliin. Simonen Viitasaari, Simonen Motorsport BMW 320, numero 9 pois Sami Laine ja numero 53 Janna Häkkinen pois, eli tästä tulee nyt sitten hetkinen, tuliko tästä nyt? Ei, kun siellä Kulomäellä on Terola ja Okkelmia. Okei, kunnolla on pikkuinen takamatkaa, mutta ajettavissa. Kyllä Kurmoksessa siellä, eli Ruisina Espoo Volvolla ykkösenä. Simone menee lisälenkille tässä vaiheessa, eli Simone ajaa
lisää lenkkiä pois. Ja se Simone Viitasaari, Simone Viitasaari, BMW 320 ja tulee. Ja nyt siellä, ei, siellä on nyt ongelmia Kulomäen kalustossa. Joku ei mene pykälä päälle tai sitten autoni kottelee muuten, kun Robisinha pitää siellä ykköspaikkaa Espoon kaveri Volvolla ja sitten siellä tosiaan Simosen Jesse kakkospaikalla, mutta kyllä nyt Jesse on ahtaalla siellä Kulomäki koko ajan vetää tuota kaulaa kiinni, eli vauhtia lisää näin, ei tullut missään. No, joka tapauksessa Robisinha siellä ykköspaikalla ja sitten siellä tosiaan sitten lisälenkille menee tuo Kulomäki tässä vaiheessa ja kyllä siellä nyt rauhallisella ajolla Jesse pitää tuon kakkospaikan, mutta kyllä on valtavasti löydyä, kun se Kulomäen Teron Ittalan kaveri TK Racing Datsun Finnissä, kun siellä lähdetään sitten viimeiselle kierrokselle ja pääseekö siellä nyt sitten viimeisen kierroksen aikana Kulomäki nyt veikkaisin kyllä siitä, että tuli jotain ongelmaa ja on välilläkin jo vähän ongelmia, niin se tuntuu taas pelaavan ja on siellä kakkospaikalla menossa. Eli onko tästä lähtöstä nyt menossa sitten tosiaan Robisinha kyllä ja sitten numero 11 Kulomäki Tero tuonne semifinaaliin lähtö. 15 superreitten. No niin, näin sieltä liikkeelle ja sieltä 142 Lipposen lihava poika Karstolla No More Limits Racing Eva Keittiöt Volvo lähtee. Nämä on hauskoja nämä nimet, mitä käytetään ja auton merkitys. Lekkaa on siinä ykkösenä, mutta onko enää tullaan rinta sieltä pyrkii 21. Teemu Paananen, Kannonkoski, No More Limits Racing pysyy BMW:llä ohitukseen ja menee ohi tuolla uudella osalla, radan uudella osalla, eli itse asiassa Noutasen muutaman vuoden jo siellä ollut, eli näin 21. Teemu Paananen siinä ykkösenä, Lipposen lihava poika kakkosena ja sitten Repaa kolmantena ja sitten 6-5 Ari Paananen Tikkakoski tuolla Toyotalla. Mukavaa ajovirettä ja ei muuta kuin vauhdilla lisää lenkille ja taas lisää lenkit on sitten kone jo ajan sen joka tapauksessa tulee kakkosena sieltä lisää lenkille ja Repaa on kolmantena, menee sieltä lisää lenkille sitten Paanasen Ari myöskin tulee sieltä vauhdikkaasti ja tää tosiaan tää superreitten homma, niin tää ei oo tosiaan myyntivelvoitteen alaista kalustoa, kun siinä vauhdikkaasti painetaan menemään tuonne takaisin. Säilyy suurin piirtein semmosena tasaisena niin sanotusti, eli no nyt sitten kärjestä lähdetään lisää lenkille ja se tietää sitä.
kaksi seuraavaa ja tuonne ykköspaikalle, eli kaksi ykkönen puolet, Kateu Vaananen ja sitten Repa oli siinä Espoon Herkkari VRC Pösö, mutta oliko Repa sitten, täytyyhän hänen olla lisää lenkkiä ja jos on sitten ajanut joka tapauksessa kaksi ykkönen, Teemu Vaananen siinä ykkösenä ja sitten Repa kakkosena. Ja sitten seuraavaksi Volvo ja numero 65, Ari Paananen, Tikka Koski, Toyota. Ja näin sieltä punaiset sammuvat ja sieltä lähtee 142 Lipposen lihavapoika Karstola, No More Limits Racing, Eva Kettiöt Volvolla. Kärkee Simosen Jesse siinä kakkospaikalla ja sitten Ari Paananen. Sitten tuonne semifinaaliin, kun siellä nyt kärjen osalta tullaan ja kukaan ei lähde, että lähtee sieltä lisälenkille pois. Viisari Paananen, Tikka Koski, Toyota kuljettaja ottaa tuon lisälenkin pois kuljetsemasta ja pääsee sieltä sitten tyylikkäästi takaisin radalle, kun sieltä nyt kärki on sitten tulossa. Volvo laulaa siinä nättiä Sordinoa tuolla Lipposella Karstulla kaverilla. Eva Keittiöt, Volvo Eva Keittiöt varmasti siellä yhteistyökumppana. Sitten on Viitasaaren mies. Paikalla eli tämmönä tässä lähdössä kaksikossa semifinaalin paikassa eli tämmönä. Eli kärki tulossa nyt aikaa semmoinen mennä lisälenkille. Jarno on ainakin siinä välähtelee siihen malliin ja pystyy pitämään varmasti tuon paikkansa, mutta kyllä siellä kuskitonen, joka on lisälenkin hoitanut, niin pääsee niin pikkusen tuota rakoa pienentämään ja Lipposen lihava poika. Tämä on muuten sitten ihan, että minä en näitä tosiaan, niin kuin sanonut monta kertaa, niin keksin näitä lisänimiä. Tämä vaan kääntyy useasti niin kuin päinvastaiseksi, että jos saattaa kyse olla semmoisesta langanohuesta hoikasta veijarista, eli näinhän se useasti saattaa mennä, kun keksitään näitä lisänimiä, on jokainen. No niin, näin siellä. Lipponen haitaa tuon lisälenkin pois kuljetsimasta ja sitten seuraavaksi mennäänkin kolmeen Vetareitten Last Call lähtöön. Eli kolme kappaletta Vetareitten Last Call lähtöä. Sen jälkeen pidetään taas pieni tauko. Eli nyt kun tämä lähtö on ajettu, niin sitten meillä on kolme lähtöä. Vetareitten Last Call lähtöjä ja sitten tosiaan pidetään semmoinen pieni tauko. Tauon jälkeen on sitten jo semifinaalitaistelut ja sieltä kautta sitten päästään semifinaaleista jo sitten tuonne punainen sammuu ja menoksi. Ja sieltä karkaa nyt numero 7 Loposen Sami sitten tyylikkäästi. Ja nyt oli pikkusen kyllä kasilla minun kiiskisellä ongelmia tuolla ulkoradalla. Kilpailijoita ohi, eli pääsee ainakin yhdessä jo tässä vaiheessa ohi, missä vaiheessa lähtee lisälenkille. Lähtee nyt, jees, hoitaa nyt tuo lisälenki nämä pois ja sieltä myöskin sitten lisälenkille meni tuo 504 Repa, eli heillä on nyt sitten lisälenkki hoidettu ja nyt siellä sitten Seiskaloposen Sami kasvattaa tuota kaulaa sillä lailla, että pääsisi sitten varmasti pitämään kakkonen A-finaali. Sen verran pitkiä rakkoja kulkee. Näyttää sitten, että siinä on kiinni siellä kasilla takapuskurin, mutta toivottavasti se
kuitenkin kiinni jollain tavalla. Se on hapsahtanut tuolta toisesta reunasta pystin auki ja sähkötyö. Kulomäki siellä painaa menemään liittavalle vauhdikkaasti ja pitää sitä ykköspaikkaa seiskaan nelonen siinä kakkospaikalla. Hän ottaa siitä sitten B-finaalin paikan, eli haki melkoista vauhtia. Numero 7 A-finaaliin, samaten kuin numero 8 Tino Kiiskinen A-finaaliin. Kiiskisen Tino eilinen voittaja hakee varmasti tällekin päivälle voittoa. Saa tuon takapuskurin tuolta se Mika siinä mukana. Roni Grönvall, Jesse Vehkonen ja 21 Teemu Paananen 11. Tero Kulomäki ja 137 siellä Jesse Simonen ja näin painetaan sinne pääsuoran jälkeiseen kahteeseen. Moottori lähtee. Pitää tuo paikka ja menee vähän pitkäksi, kun peittää siinä. Eli menee vähän niin sanotusti Liinaa ja se Pehkonen kaveri siirtyy ykköspaikalle. Siinä oli hyvin kuulevalla kaputtoilla ruotsalaisen Mika Luulansa menossa kakkospaikalla, mutta ajautui pikkusen pitkäksi, kun siinä kanssakilpailijat ohitusta tekivät edessä ja teki lisälenkin, teki ehkä viisaan ratkaisun, kun tässä vaiheessa meni tuonne lisälenkille ja hoiti sen pois, pääsee nyt rauhassa hakemaan tuolla varsin nopealla kalustolla. Vie muuten nätillä linjoilla myöskin tuota ajoksia ja tässähän jo jännitystä ja dramatiikkaa, kun entisen tytön aineessa. No, joka tapauksessa näin. Ja nyt siinä on nyt vaara, se on, jos pysyy vielä tuo pentti. Nyt se putosi pois se pentti sieltä. Se jos lähtee tuulen mukana lentoon, niin se sivaltaa kyllä, kun viitatteen terää sieltä. Eli tosiaan akselistossa ongelmia. Näin sieltä ruutulipulle tullaan ja ruotsalaisen Mika siinä ykkösenä, sitten Jesse Pehkonen kakkosena, ykkönen, kakkonen A-finaaliin, kolmannen, nelonen B-finaaliin, viitonen, kuutonen C-finaaliin. Siinä superreitten B-finaali valmiina. Kärppä vie siitä taas sitten, kärpät nopeasti tuon stopin pois. Punainen sammuu sitten liikkeelle, sieltä lähtee Volkari taas todella räväkästi tuolta ulkoradalta ja painaa ykkösenä tuonne pääsuoran jälkeiseen kahteeseen, kasvattaa siitä nyt kaulaa. Ja tässä on
paikka ja A-finaalipaikkaa. Varmasti mietin vaikka mitään siinä kuitenkin tuo Mäntero kakkosena ja sitten numero 74 ja Jukka Soukka kolmantena siinä. Elikkä tässä tulee kyllä tiukat paikat, tulee varmasti hieno taistelu. Jukka Soukka eilen superrenni kymppi, paraneeko tänä päivänä tulos? No se taitaa itse asiassa kyllä väkisikin pykälällä parilla parantua. No joka tapauksessa näin tullaan. Nyt lähteekö ohitukseen, lähteekö hakemaan Kulomäentero? Ei riittänyt ihan paukut mennä siinä ohi, mutta tullaan sitten tuota keskialuetta ja näin sieltä lippunen tulee. Keskeyttääkö, meneekö Marikulle? Mennä Marikulle sitten saman tien. Eli on kyllä näin siinä 142 keskeyttää tuon lähtönsä. Ja tosiaan 4 kierrosta oli tää lenkin kanssa. Eli ja Abnaalissa oli se kierros lisää. Ja näin sieltä 3-2 Roni Grönvall Lohjärästeen Motorsport TV 1302 S:llä pitää tuota ykköspaikkaa. Myöskin, mutta ei nyt ole jatkopaikalla A-finaaliin menossa. No, lisälenkille pois siellä numero 11 on näin Teron ja 7-4 Soukka eivät mene lisälenkille, eli näin siinä nyt Robi ottaa tuon lenkan kiinni ja nyt tuo rakua mikä tällä hetkellä on, niin se ei vielä sitten näillä lisälenkeillä ajamattomilla käymättömillä riitä, eli nyt Robi tietää tasan tarkkaan sen, että tai toivottavasti tietää, että nyt ei passaa päästää näitä kahta veijaria sieltä edestä. Kattaa tuon olosta makua sieltä se, kun siellä nyt tosiaan sitten tullaan tuota keskialueella. Lähtee Kulomäki, sisälenkille lähtee myöskin siitä Jukka Soukka ja sehän tietää sitä, että Roni Grönvall ykkösenä ja Kulomäen Tero on sitten kakkosena tulossa, kun siellä nyt sitten ruutulippua jo kaivetaan esille ja tosiaan Roni Grönvall ykkösenä A-finaaliin ja sitten numero 11 Tero Kulomäki kakkosena ja myöskin tuonne A-finaaliin. Ja sitten numero 3, Jesse Pehkonen, Joroinen, numero 32, Roni Grönvall ja numero 11, Tero Kulomäki. Ja nyt lähtee taas Roni Grönvall todella hyvin, mutta nyt lähtee sitten numero 8, Tino Kiiskinen, eilinen voittaja supereista. Tässä vaiheessa, eli työntää kyllä todella tyylikkäästi ja vahvistaa ja niin hallittua menemistä ainakin tuossa keskialueella, kun sieltä Kulomäen Tero menee nyt lisäleikin sitten tässä vaiheessa. Samaten Roni ja hyytyy, Volkkari hyytyy lisäleikille. Tuo tietää huonoa. Tuo tietää todella huonoa nyt näille muille, joilla on lisälenkki ajamatta. Elikkä siinä nyt käy sillä lailla, että siellä on lisälenkki osittain tukossa. Pakko varmasti aika hiljaa. Katsotaan nyt. Siellä nyt ei ole lippua lisälenkillä. No ainakin kärki näkee siinä tilanteen, kun siellä nyt tosiaan sitten kasi työntää Tino Kiiskinen Juha Seipes Racing S. Volvo siellä painaa tulemaan.
kyllä isoa kovaa. Sitten numero 3, Jesse Pekkonen, Joroinen, 2 eilen. Onko tässä toistumassa eilinen supereitten tilanne? Tarkkana. No ei mitään, tuolla Kiskisen Tinolla eilisellä voittajalla Seemien Reisingassa voittajalla. Hänellä on kyllä nyt siellä sitten ihan selkeästi vauhti päällä. Ja lippuja siellä paikallaan oleva. No niin, järkevä, mutta siellä on lippumies, joka tosi fiksusti näyttää, että siitä vaan mennään sitten ja muuta. Elikkä nyt, jotka on jo lisää lenkkiä ajanut, mutta siellä on nyt pakko tulla hiljaa, kun jummiammi ja lukuisen Sami sieltä nousee ja ruutulippu heiluu, se heiluu eiliselle voittajalle Tino Kiskiselle, eli Tino Kiskinen siinä ykkösenä. Sitten numero 7, Lukosen Sami tulee 2, hän hyötyi tuosta lisälenkkihommasta. Numero 11, Kulomäen Tero tulee sieltä 3. Ja näin siellä tekee nyt sitten tuo Kiskisen Tino Donitsin tuossa pääsuoralla, eli eilinen voittaja, tämän päivän voittaja ja piruetit siinä pääsuoran jälkeen. Ja näin tosiaan siinä